Joo, tätä mä oon ihmetellyt, kun tuossa tuli mainittua toi laulavat kahvinkeittäjät ja sen kanssa, kun joskus jonnekin keikalle mennään, niin se on itsestäänselvyys, että laulut osataan ulkoa. Mutta sitten täällä runopuolella on yhtä itsestäänselvää, että meillä on aina tää läppyrä mukana ja yleisö on sillä lailla kilttiä ja armollista, että ei vaadikaan, että ne pitäisi osata ulkoa. Yhden mä osaan ulkoa, kun se piti opetella siihen runoraatio-ohjelmaan, se volyymi ja runo, mutta sen mä oon niin monta kertaa jo lukenut tai siis lausunut tai esittänyt, mitä se nyt sitten on, niin mä ajattelin, että jos mä otan sieltä laulavan kahvinkeittäjien ohjelmistossa yhden kappaleen, ja joka johdattaa meidät seuraavan teeman, joka on elinkeinoelämä ja toi ammatinvalinta. Tää on nimittäin ton Amerikan vapaustaistelija Dolly Partonin kappale 9 to 5, jonka mä olen sovittanut Suomen olosuhteisiin 8-4. Mulla jäi nyt se rytmi mulla kotiin, mutta katsotaan, miten tässä käy. Kun mä kuulin, että täällä on semmoinen lämmin tunnelma, että täällä voi ottaa niinku riskejä. Kompuroiden ylös, haukotelen vessaan, koitan saada taas vauhtia peffaan. Kello käy, ei jouda kuppaamaan. Hyppään suihkuun, veri alkaa kiertää kadulle ryntää, vaikka jalkoja hiertän siellä muutkin matkalla töihin 8. Töihin 8 ja siitä sitten 4, mutta rikkaaksi en mä tule sitten millään. Joskus tuntuu kuin tekis töitä omaan laskuun, että hullu on. Työnnän rahaa pomon taskuun. Unelmoida voitte, että johtoporras kaatuu, rakennelma sortuu, systeemi maatuu ja maasta nousee jotain kauniimpaa. Eihän ne voi meiltä unelmia viedä, tuuli kääntyy, mene ja tiedä, ja me seilataan kohti onnen ulappaa. Mut sitä ennen töihin 8, taas kaikkeni mä annan päivän kiltisti. Pomon tarjotin takana, se siinä tuijottaa mun kiireisiä sääriä samalla, kun se niitä seteleitä käri töihin 8. Onks siinä mitään järkeä, kynnysmatto on, mut koitan olla tärkeä, tahdon eteenpäin, mut johto pistää hanttiin. Pitäiskö mun tyytyä kiitokseen ja lanttiin, kiitokseen ja lanttiin, kiitokseen ja lanttiin, hihaa. Mutta siis se oli johdanto tähän ammatinvalintaan.